Tervehdys sinä ysiluokkalainen, joka miettii mitä lähtisi puuhaamaan peruskoulun jälkeen. Saanen esitellä sinulle mitä mainioimman vaihtoehdon, nimittäin Järvenpään lukion draamasuuntautumisvaihtoehdon. Kysyin kokeneilta ammattilaisilta, mitä draaman opinnot ovat heille antaneet ja miksi kannattaa valita draaman suuntautumisvaihtoehto. Draama on antanut mulle rohkeutta tehdä erilaisia asioita ja draaman kautta mä oon myös löytänyt sekä itteni että mun oman kaveriporukan. Mä suosittelisin tulevaa draamalinjaa, koska draamassa on tosi hyvä yhteishenki ja siellä on mukavaa olla ja siellä on turvallista mokata ja säätää omiaan. Ja draaman kautta pääsee myös osallistumaan kansainväliseen Luxemburg-projektiin. Joo, onko top 5 syytä hakea jälkeenlukion draamalinjalle? No, ykkösenä saat kavereita, kakkosena pääset siisteihin projekteihin, tässä on 2. Kolmosena ehkä pääset Luxemburgiin, nelosena pääset kokeilemaan hienoja draamavaatteita esityksissä. 5. Saat hyviä kavereita. Tässä vielä loppuun hieman maistiaisia draaman kokemustäytteisestä maailmasta. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa tämän illan peliin. Tänään kilpailijamme on Saku Puskas, eli kavereiden kesken Saku. Antakaa iso käsi! Sinun ei tarvitse osata ollenkaan näytellä hakeaksesi, joten mitä odotat? Hae meille draaman pariin.